Sosiaalityöntekijöiksi hakeutuu vallanhimoiset ihmiset. Ja totta on, että jos et tee niin kuin kukkahattutäti määrää, niin maksamaan joudut. Ovat kaikki tietäviä, pikkunokkaisia yli-ihmisiä, jotka eivät myönnä virheitään, eivät työssään eivätkä siviilielämässään. Sosiaalityöntekijät ovat huoria. Voin kertoa sen faktan, että kun sossutantta-armeija koostuu 90% naisista, niin päätökset eivät voi olla oikeudenmukaisia kuin todella harvoin. Ne saatanan tunarit, eli sossutantat, ovat niin pirun typerryksiä. Mielivaltaa, asennevammaista, ala-arvoista ihmisten kohtelua ja valheita valheen perään. Eivät voisi enää rikastua verorahoilla, jos heiltä loppuisi luukutettavat. Taustoista huolimatta jokainen asiakas on ainutlaatuinen, niin samahan pätee sosiaalityöntekijöihin. Mä valinnut tämän alan just siksi, että mä pääsisin auttaa ihmisiä ja mä näen tämän alan tosi tärkeänä, mutta sitten meistä puhutaan tuolla tavalla näin alentavasti. Eihän tässä ollut mitään järkeä.